No niin, eli syksyn vesikelit ja niiden jälkeen tulevat talven pakkaskelit on sinänsä huono yhdistelmä. Vaijerin kuoriin kun pääsee vettä ja siellä ei ole riittävästi vaseliinia tai öljyä, niin vaijerit saattaa jäätyä pakkasilla. Silloin menee jarrut ja vaihteet ei tahdo toimia. Okei, kaikki vaihteistot pitäisi olla puhtaita, öljyttyjä, jotta ne ei jäädy niin herkästi. Navat olisi hyvä olla huollettuja, niissä olisi tuoreet vaseliinit, jotka vastustaa esim. Suolaveden pääsyä navan sisään, joka sitten taas osaltaan syövyttää ja napaa. Napojahan löytyy siis, tai käytännössä tämmöisiä laakereita niin keskiöstä, takapyörästä ja etupyörästä. Ohjaajalaakerikin on hyvä olla hyvässä vaseliinissa talven suolaa ajatellen. Mutta nämä on semmoisia hommia, että noillahan ei oikein itse voi mitään. Ne on parempi antaa ammattimiehen. No periaatteessa kyllä joo, että kyllä mulle tulee pyöriä ihan muissa asioissa, joidenka napoja on jossain vaiheessa joku sörkkinyt ja sen kyllä näkee heti, että mitä pyörää on itse tehty ja mikä on sitten taas niin kuin joko alkuperäisessä kunnossa tai sitten ammattilaisen jäljiltä. Löysiä laakereita ja sen sellaisia, jotka sitten taas on haitallisia. Näytätkö tuosta filarista vielä ne pääkohdat, miten pitäisi? Okay. Mitä pitää kiinnittää huomiota? No tietenkin ketju. Ketju pitää olla puhdas ja rasvattu. No etunapa, eli täällä keskellä takapyörä puuttuu tästä yksilöstä, mutta että vastaavasti, että takanapa pitää olla kondiksessa. Vaijerit, vaihdevaijerit, jarruvaijerit, periaatteessa kuivia ja rasvattuja, etteivät pääse jäätymään. Ja pedaalit on ihan hyvä hoidella myöskin. Tietenkin tänä päivänä on tommosia edullisia muovipedaaleita hyvin monessa pyörässä, joille ei oikeastaan kannata tehdä yhtään mitään, että ne vaihdetaan sitten aina uusiin sitä mukaan, kun niitä hajoilee. Mutta sitten on taas toisaalta parempia pedaaleja, esimerkiksi tämmöinen 80-luvun teräspedaali, niin tämähän on ikuinen ja sitä voi huoltaa. Ja tietenkin lukko pitää olla voideltuna, se jäätyy helposti myöskin talvella. Siinäpä ne pääperiaatteet. Nastarenkaat kannattaa laittaa, niin pysyy paremmin pystyssä tuolla jäätiköillä. Ja itse asiassa tämän päivän nastarenkaalla pysyy paljon paremmin pystyssä kuin kävelijät.